No niin, minulla on nyt tässä Dead Man's Finger Rommi Kova Cuba Libre 4,40 ja 5%. Tämmönen valmis sekoitus, jonka kaadan nyt tähän lasiin seuraavaksi. Hieman se tuossa vaahtoaa kova juoma henkisesti. Noin meni sinne. Niin, no kokiksen värinen se on. Tässä ei voi oikein mitään muuta tästä. Näitä oli muutama mallia. Toinen taisi olla joku limehenkinen rommi yhdistelmä. No rommi koolta haisee. Vähän semmoinen pistävä rommi ehkä. Aika mieto maussa, ihan hyvä sekoitus. Varmaan itse olisin tehnyt vahvemman. Ihan ok juoma. En tiedä, ehkä helpompi tehdä itse. Mutta jos jonnekin diskoon, tai siis ulkodiskoon menossa, niin tää on näppärä ottaa ehkä mukaan kaupasta. Hinnasta en muista yhtään mitään. 3/5.